No niin, tuolla ravintolassa käytiin äsken hampurilaisateria syömässä. Mega-ateriat otettiin kaikki ja Karikakalle terveiset tosiaan, että en nyt tällä kertaa kebabia ottanutkaan, että no mä menen tohon. Että mega-ateria nyt tällä kertaa otettiin, että en ainakaan nyt ainakaan niinku huomattu. Tää on tullut varmaan ollut tuossa toisessa kerroksessa pizza buffet, mutta päätettiin nyt käydä täällä Cafe Souvenirs Restaurant nimisessä paikassa. Mega-ateriat otettiin ja pysyt kysymään sitä lippujen hinnasta, niin. Se oli noin 29€ yksi lippu maksaa ja sen sellaista, niin päiväranneke otettiin ja pari kolme tuntia vielä täällä ollaan ja sit lähdetään sinne Jyväskylän leffaan, kun se on puoli ysiltä. Jep, meillä on ollut oikein mukava päivä täällä ja voisin sanoa, että täällä on kyllä enimmäkseen tällaisia extreme-tuntuisia laitteita, just sellaisia, että tahtoo paljon olla semmoiset pään pistää pyörälle, niin kuin silleen kunnolla, että jos mitä vertaa Linnanmäkeä näihin, niin ei tää ole silleen mikään iso alue, mutta täällä on tämmösiä silleen kovia laitteita, kieputuslaitteita ynnä muita. Mutta ihan mukava paikka ollut. Ja boosteri on siinä, näkyy edessä ja mut jees, tällaista. Tällainen pieni väliraportti tässä, että jatketaan taas.